Käytä opiskelijakorttiasi tulostimen lukijassa. Ensimmäisellä käyttökerralla sinun tulee rekisteröidä opiskelijakorttisi kopiokoneelle. Kirjoita koulun käyttäjätunnuksesi muodossa tunnus@student ja salasana. Tunnus ja salasana ovat samoja, kun kirjaudut koulun tietokoneelle. Kirjaudu sisään. Valitse valikosta Print. Sen jälkeen tiedosto, jonka haluat tulostaa. Klikkaa Print ja Delete. Kun tulostuksesi ovat valmiit, muista kirjautua ulos kopiokoneelta. Kirjaudu kopiokoneelle opiskelijakortillasi. Valitse valikosta Copy. Aseta paperi, jonka haluat kopioida, koneeseen kuvapuoli alaspäin. Valitse numerovalikosta haluamasi määrä kopioita. Paina vihreää nappia. Muistathan taas kirjautua ulos kopiokoneelta.